Mutta sinä minä astun myös. Porque pela fé, Uskossa, em nome de Jesus, Jeesuksen nimessä, Deus vai nos falar esta manhã Herra puhuu meille através de mim minun kauttani e através da outra. ja tulkin kautta. Nós vamos ministrar Me puhutaan tänä aamuna. sobre o caminho da obediência. Me puhumme teille tänä aamuna tottelevaisuuden tiestä. O caminho da obediência. Tottelevaisuuden tie. Foi a obediência de Jesus Cristo ao Pai Jeesuksen tottelevaisuus Isää kohtaan. que permite que hoje Ja sen seurauksena me tänään possamos participar do pão e do vinho. voimme olla yhdessä ottamassa leipää ja viiniä, joka Esta manhã tänä aamuna nós estamos a celebrar o pão e o vinho me muistamme ja juhlimme leipää ja viiniä, porque Jesus foi obediente. koska Jeesus oli tottelevainen. Quando se fala de Jesus, Kun me puhumme Jeesuksesta, falamos sempre do amor, me puhumme aina rakkaudesta. mas não há amor Mutta ei voi olla rakkautta, se não houver obediência. jos ei ole tottelevaisuutta. Perceberam? Varmasti ymmärsitte. Estão a compreender a uma? Oletteko ymmärtäneet umeen? Sim? Eu. O amor e a obediência caminham de mãos dadas. Rakkaus ja tottelevaisuus, ne kulkevat käsi kädessä. Quando há amor, Kun há on, obediência. kun on rakkautta, niin on tottelevaisuuttakin. Onde há obediência, Missä on tottelevaisuutta, há amor. siellä on rakkautta. É muito importante que esta manhã On tärkeää, että tänä aamuna o Espírito Santo de Deus toque no nosso coração että Pyhänkin voisi koskettaa meidän sydäntämme para compreendermos ja avata meidän ymmärryksemme. que o pão e o vinho, Se, mitä tämä leipä ja viini mitä mä... o pão que simboliza o corpo de Cristo, Leipä, joka puhuu Jeesuksen ruumiista, o vinho que simboliza o sangue que Jesus derramou, ja viini, joka näyttää meille Jeesuksen verta, joka vuoti meidän edestämme. é fruto Tämä seuraus da obediência de Jesus ao Pai. on Jeesuksen tottelevaisuudesta Isälle. É muito importante que esta manhã On tärkeää, että me ymmärrämme, compreendam que se não fosse a obediência de Jesus, jos Jeesus ei olisi ollut tottelevainen Isän tahdolle, eu não fazia parte da igreja, ei minulla olisi mitään yhteyttä Jeesuksessa. eu não teria esperança da vida eterna, Minulla ei olisi iankaikkista elämää. eu não teria a certeza do perdão dos meus pecados, Minulla ei olisi tietoa syntien anteeksi saamisesta. de que agora as transgressões foram, Mutta nyt kaikki synnit que eu sou uma nova pessoa, on poissa ja olen uusi luovuus. como o meu nome está escrito no livro da vida, Ja minun nimeni on kirjoitettu elämän kirjaan. e que dia estarei com Ele porque foi preparar uma morada. Ja hyvin pian jonain päivänä olen hänen kanssaan, koska hän meni valmistamaan meille sijaa. É muito importante On hyvin tärkeää, que esta manhã että me ymmärrämme, compreendas isto, että sinä ja minä ymmärrämme tämän. que não foi só o amor, Ei se ollut ainoastaan rakkaus, mas foi a obediência. mutta Jeesuksen tottelevaisuus Isän tahdolle. E quem ama obedece. Ja joka rakastaa, se tottelee. Queres ver papá feliz? Haluatko nähdä jonkun isän onnellisena? É ver os filhos Hän on onnellinen, koska hän näkee lapset, obedientes. jotka tottelevat häntä. O pai diz, assenta ali. Kun isä sanoo jotakin lapselle, E ele assenta. ja hän istuu sitten, jos isä se pyytää.
Olha, vai comprar um jornal ao pai. Jos isä pyytää, että mene kauppaan, E ele vai comprar o ja jornal. hän menee kauppaan. E agora eu vou ser mais profundo. Ja nyt syvennän vielä vähän tätä. Assim diz o Senhor: Niin sanoo Herra. não há Ei ole igreja seurakuntaa sem obediência. ilman tottelevaisuutta. Porque Deus ama Koska Jumala e rakastaa. Deus determina. Jumala on määrännyt E está escrito: ja on kirjoitettu, oh, quão bom e quão suave kuinka hyvä ja suloista on, é que os irmãos vivam em kun união. veljet asuvat ja ovat yhdessä. Vamos amar a nossa igreja em Efésia. Rakastetaan meidän seurakuntaa. Vamos amar e orar pela liderança. Vamos ja rukoillaan vanhemmiston puolesta, johtajien puolesta. Vamos abençoar com as nossas ofertas à igreja. Ja siunataan meidän seurakuntaamme rahallisesti ja muutenkin. E vamos trazer os nossos familiares Ja tuodaan meidän perheenväki e os kokoukseen. nossos amigos Ja meidän ystävät. à igreja. Tuodaan ne tänne kokoukseen. Vamos entrar na mensagem. Mennään tähän. É muito importante On tärkeää, que cada um de nós että jokainen meistä tenha a convicção, a certeza. on Convicção. on tieto siitä, Do que está escrito em Mateus 18, 20. mitä on kirjoitettu Matteuksen Em Mateus 18, 18:20. há uma promessa On lupaus, que onde estiverem dois ou três reunidos no nome de Jesus, missä on 2 tai 3 kokoontuneet Jeesuksen nimeen, que Jesus está presente. ja Jeesus on siellä keskellä. Onde estão dois ou três reunidos em nome de Jesus, Missä on 2 tai 3 kokoontuneet Jeesuksen nimeen, Ele está presente. hän on siellä keskellä. Jesus está ao teu lado. Jeesus on tällä hetkellä Jesus sinun está ao vierellä. teu lado. Jeesus on sinun Jesus vierellä está tällä ao teu hetkellä. lado. Hän on sinun vierelläsi Porque tällä nós hetkellä. estamos aqui no nome de Jesus. Koska me olemme tänne kokoontuneet Jeesuksen nimeen, Então é muito importante on tärkeää, que o Espírito Santo te ajude a että compreender Pyhä Henki todella aukaisee meidän silmämme näkemään. este lugar Tällä hetkellä, tässä paikassa, é lugar santo, tämä on pyhä paikka. é terra santa. Tämä on pyhä maa. No livro de Êxodo, Eksoduksen kirjassa, no capítulo, toisessa Mooseksen no kirjassa, capítulo 3, no versículo 5, 3. luku ja 5. jae. diz que Moisés estava com as suas ovelhas Mooses oli paimentamassa lampaita. e ele viu uma sarça que ardia e que o fogo não fugia. Ja hän näki pensaan, joka paloi, mutta ei kulunut. Moisés está ali com as ovelhas, Moisesesta lampaittensa kanssa vê uma sarça que arde. ja näkee sen pensaan, joka palaa, mutta ei kulu. E o ser humano é curioso. Ja me kaikki ihmiset luonnostamme olemme vähän, haluamme tietää aina enemmän. E Moisés vai ver o que é. Ja Mooses lähestyy tätä näkyä. E quando está chegando perto da sarça que arde, Ja kun hän on lähellä tätä pensasta, joka palaa, ele ouve uma voz. hän kuulee äänen. Moisés, Moises, tira os sapatos, ota kengät jalastasi. porque o lugar onde estás é terra Sillä, santa. sillä paikka, jota sinä olet jaloilla taalaat, on pyhä. Jesus está aqui. Jeesus on täällä. E onde Jesus está, tudo pode acontecer. Ja missä on Jeesus, siellä on kaikki mahdollista. Mas tu tens que ter esta visão. Mutta meidän täytyy olla se hengellinen näky. Tens que ter esta fé. Meidän täytyy olla se usko Tens que ter Jumalaan. esta certeza Se varmuus, que Jesus Cristo está aqui. että Jeesus on täällä, koska olemme kokoontuneet hänen Ele é nimeen. o mesmo ontem, hoje e para sempre. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. E Jesus não muda. Jeesus ei muutu. Este é o lugar santo. Tämä on pyhä paikka. Então agora que tu te apercebes que estás no lugar santo, Nyt kun sinä ymmärrät, että me olemme pyhällä paikalla, koska Jeesus on täällä. eu vou pedir à minha esposa que leia Lucas 22:42. Minä pyydän, että Umel lukee meille Luukas 22 ja 42. Isä, jos sinä tahdot,
niin ota tämä malja pois minulta. Älköön kuitenkaan tapahtuko minun tahtoni, vaan sinun. O caminho da obediência. Tottelevaisuuden tie. Jesus está com os 12 discípulos Jeesus on 12 opetuslapsen kanssa. e vai até ao Monte das Oliveiras. Ja hän menee Olivilaakson puutarhaan. Jesus está com os 12 discípulos Hän on 12 opetuslapsen kanssa. e vai até ao Monte das Oliveiras. Ja hän menee sinne Olivilaakson puutarhaan. E nesse monte há jardim, Ja siinä on puutarha. o Getsemane. Getsemani niminen puutarha. E Getsemane significa uma pedra que machuca a azeitona. Ja Getsemanin nimi tarkoittaa kiveä, jossa olivipuun hedelmä se muskataan toisella kivellä. Para termos azeite, a azeitona tem que ser moída. Ja jotta se olivin hedelmä, jos siitä tulee se oliviöljy, se täytyy murskata. Como cristão, quanto mais moído fores, mais unção tens. Mitä enemmän meitä murskataan ihmisinä, Jumalan lapsina, mitä koettumuksia tulevat, sitä enemmän tulee Pyhän Hengen öljyä meissä. E Jesus está a ser moído pelo Pai. Ja nyt Jeesus on täällä, häntä murskataan siellä Getsemanin puutarhassa. O seu suor transforma-se em sangue. Hänen hiki muuttuu vereksi. E ele diz, Pai, eu já não posso. Ja hän huutaa isän puolen, Isä, jos on mahdollista, niin ota tämä malja. Auta Jumala. Hän huusi Isää, koska hän tarvitsi apua. Mas que seja feita a tua vontade. Mutta kuitenkin hän sanoi, mutta tapahtukoon kuitenkin sinun tahtosi, Isä. Onde há obediência, há vitória. Missä on tottelevaisuutta, siinä tulee voitto. E ele diz assim, Pai, tira este cálice daqui. Jeesus taisteli ja huusi Isälle, Isä, ota pois tämä malja. Mas tira-me essa tarefa de ter que ir à cruz. Toisin sanoen hän huusi Jumalan puoleen, Isä, jos voit ottaa pois tämän tehtävän, mikä annoit minulle, minä ristille koko maailman syntien tähden. Esta manhã estamos aqui com o pão e o vinho, porque Jesus foi obediente Ja ao Pai. me ollaan tänään syömässä leipää ja juomassa viiniä, koska Jeesus, hän oli tottelevainen Isälle. Ele se levanta, Jeesus nousee os discípulos estão a dormir, ja hänen opetuslapset nukkuivat. ele chama os discípulos, Ja hän herättää opetuslapset vem uma multidão, ja sieltä tulee iso joukko. levam Jesus, Ja ne vievät Jeesuksen. ele é chicoteado, Häntä pieksitään ja niin, häntä sikotetaan. 39 Miten se vezes. suomeksi? 39. Häntä ruoskitaan 39 vezes. 39 kertaa. Cospem ele. Ne sylkivät Jeesusta. Ele sobe a via dolorosa, Ja hän vie sen ristin, leva a cruz. sen painavan ristin hän vie harteillaan. Está ali crucificado, Ja hänet ristiin naulitaan. as suas mãos são furadas, Hänen käsinsä lyötiin ne naulat. os seus pés, as suas costas. Hänen jalkoihinsa lyötiin naulat. O profeta Ja Isaías diz, Profeetta Isaias sanoo, capítulo 53, 53 luvussa, como uma ovelha muda, niin kuin karitsa, joka on äännettiin keritsijänsä erässä ali está edessä. Jesus. Niin oli Jeesus. Pai, perdoa-lhes, não sabem o que fazem. Isä, anna anteeksi, he eivät tiedä mitä he tekevät. A igreja não é clube, Seurakunta, me emme ole joku sellainen ryhmä, joku joukkue täällä. a igreja não é uma associação de amigos, Tämä ei ole niin kuin ystävien kokous täällä. mas a igreja é punhado de homens e mulheres. Mutta me olemme täällä, koska me olemme miehiä ja naisia. E assim como Jesus obedeceu ao Pai até a morte e morte de cruz, Niin kuin Jeesus totteli Isää kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. nós também queremos fazer parte da família que obedece a Deus. Ja myös me haluamme olla myös sitä perhettä, Jeesuksen perhettä, joka tottelee häntä. Porque
Porque Jesus nos amou primeiro. Koska Jeesus, hän rakasti meitä jokaista ensin. Paulo dedica capítulo, 1 de Coríntios 13, Apostoli Pauli, hän korintolaiskirjeessä yksi luku kokonaan puhuu rakkaudesta. dedica capítulo ao amor. Tämä on kokonaan puhuu rakkaudesta, rakkauden eri syvyydestä. O versículo 4 e o versículo 5 diz que o amor aceita, o amor perdoa, o amor sofre. Rakkaus kaiken kärsii, kaiken uskoo, kaiken ja niin edespäin. E depois no capítulo 14 a seguir, Ja sitten 14. diz que segui o amor full de love. Sigam o amor. Kulkekaa, seuratkaa rakkaudessa. 1 de Coríntios 13 fala do amor. Ensimmäinen korintolaiskirje puhuu rakkaudesta. Depois 1 de Coríntios 14, Sitten 14. luvussa no versículo 1, ensimmäinen jae. também diz sigam o amor. Seuratkaa rakkaudessa. Mas o amor não tem valor Mutta rakkaudella ei ole hintaa, se não arvoa, há obediência. jos ei siinä ole tottelevaisuutta. O que interessa é dizer a uma, eu amo-te muito. Mitä hyötyä siitä, jos mä sanon numero vaikka, minä rakastan sinua. Mas é só blá blá blá. Mutta se on vaan niinku blä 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 blä. Alô, Hei, tem que haver obediência. siinä täytyy olla niinku tottelevaisuutta. Jesus foi obediente Jeesus oli tottelevainen até a morte da cruz. kuolemaan asti. Ressuscitou ao terceiro dia. Ja hän nousi ylös 3. päivänä kuolleesta. Prometeu não vos deixarei órfãos. Ja hän lupasi, minä jätän teitä orvoksi. Dar-vos o Espírito Santo de Deus. Minä annan teille pyhän hengen. E agora este pão e este vinho, Ja tämä leipä ja tämä viini, façam. Doido. Façam ottakaa se em minha memória. minun muistokseni. Até que eu, Siihen päivään saakka, que vos fui preparar uma morada, kun minä tulen ja minä menen valmistamaan teille sijaa, eu vou voltar. minä palaan takaisin. Para quando eu estiver, vocês estejam também. Niin, että siellä missä minä olen, että te olisitte minun kanssani. Jesus disse: achará fé na terra ao Filho do Homem quando voltar. Jeesus sanoo sanassaan, löytääkö uskoa maan päältä, kun Jumalan poika tulee. Eu quero dizer, yes. Minä haluan sanoa kyllä. Eu quero continuar com fé. Minä haluan jatkaa uskossa. Mesmo que todos os amigos me voltem as costas, Vaikka ystävät jättäisivät, mesmo que a minha família me abandone, vaikka perhe minut hylkäisi, eu sou de Jesus. minä olen Jeesuksen. Há uma canção em Portugal que diz, On yksi laulu Portugalissa. diz assim, a cruz à frente, Risti edessäni o mundo atrás. ja maailma on takana. A cruz à frente, Risti on minun edessäni o mundo atrás. ja maailma on takana. E termino dizendo, Ja viimeksi vielä sanotaan, não é só ei ainoastaan. quando estão 2 ou 3 reunidos em nome de Jesus, Ei ainoastaan kun on 2 tai 3 kokoontuneet Jeesuksen nimeen, que esse lugar é santo. että se paikka tulee pyhäksi paikaksi. Mas aonde tu fores, Mutta mihin ikinä sinä menet, quando saíres ali pela porta, kun sinä menet täältä kotiisi, também é santo o lugar que tu vais. se on pyhä, mihin sinä astut. Na tua casa também estás lá tu. Sinun kotisi on pyhitetty, koska sinä asut siellä, sinä astut sinne. Quando eu comecei a estudar teologia em Espanha, Kun mä aloin lukemaan teologiaa Espanjassa, onde eu conheci aqui a Dona missä mä tutustuin Umeen, eu tive professor que era judeu, mas nacionalizado norte-americano. mun yksi opettajistani oli juutalainen, hän oli amerikkalainen, mutta hän oli juutalainen. Ele tinha grande ministério na Indonésia e nas Filipinas. Ja hänellä oli suuri työ Indonesiassa ja Filippiinissä. Costa Del. Hänen nimensä oli tohtori Costader. Ele, numa ocasião, chamou-me e disse: David, come here. Hän kerran sanoi mulle, David, tule tänne.
de lá para onde é que tu levas o Espírito Santo de Deus. David, ole tarkka siitä, mihin sinä viet Pyhän Hengen. Porque onde tu estás, Koska minne sinä menet, o Senhor também está contigo. hän on sinun kanssasi. Não é só aqui. Ei hän ainoastaan ole täällä. Não é só porque vamos agora partir o pão e beber o vinho. Ei ainoastaan nyt, kun me muistamme Herran kuoleman ja ylösnousemusta. Mas na tua casa, Mutta minne sinä menet sinun kotiisi, com a tua família, sinun perheen keskellä, no teu trabalho, sinun työssä. Ele está sempre contigo. Hän on aina sinun kanssasi, joka päivä. Não para te condenar, pá, Ei niin, että hän sinua siellä katsomassa ja tuomitsemassa sinua, mas para te guiar, mutta vaan johdattamassa sinua kaikessa. para te consolar, Lohduttamassa. para te tirar as lágrimas. Silloin kun sinulla on kyynelet silmissä, niin rohkaisemassa. Não temas, diz o Senhor. Ja Jeesus sanoo sinulle, älä pelkää. Davi disse, David sanoi, fui moço, minä olin nuori agora sou velhote, ja nyt olen vanha. mas nunca vi um justo nem a sua Mutta en descendência koskaan mendigar nähnyt o pão. vanhuskaan kerjäämään. Entrega o teu caminho ao Senhor. Anna sinun tiesi Herran haltuun. Entrega o teu caminho ao Anna Senhor. tiesi Herran haltuun. Confia nele. Luota häneen. E Ele tudo. Ja hän tekee kaiken sinun puolesta. Eu quero agradecer a cada dos irmãos. Minä haluan kiittää teitä jokaista. Tenho tido em cada de vocês amigo, irmão, conselheiro. Te olette minulle ystäviä ja veljiä. E nesta igreja eu sinto que estou na minha casa. Ja tämä seurakunta, mä tunnen olevani kotona. Guarda esta palavra. Säilytä tämä sana sydämessä. Se há amor, Jos on rakkautta, há obediência. niin on tottelevaisuutta. Se on sanassa. Amém? Amém. Deus vos abençoe. Herra, siunatkoon teitä jokaista. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos. Kiitos.